Ja päivää kuuluuko? Hyvä. Täällä etälääkärisi, valmis palvelemaan ilman, että hallitus joutuu penniäkään tuhlaamaan. Muistutuksena kuitenkin tämä puhelu maksaa 8,85 € per alkava minuutti ja resepti 45 €. Vähän kuva heiluu, mutta ei hätää, näen sinut kyllä. Ensimmäisenä varmistan, että olet oikeesti sinä. Kirjaudu verkkopankkiisi, niin voin kurkata. Jep, näyttää siltä, että sinä olet sinä. Nyt katso suoraan kameraan ja sano, ai, polvi vaivaa. No näytäpä sitä polveasi. Hetkinen, tuo selfie ei kyllä kerro paljoa. Vaihda etukameraan. Noin. Ai, sulla on kissa. Minullakin oli joskus, mutta ei enää. No niin, juu se polvi. Ei näytä kovin turvonneelta. Tuntuuko kipu, erityisesti portaissa tai kyykistyessä? Potilasturvallisuuden nimissä paina näppäimistä 1 ja 10 välitä. Kuinka kipeä polvi mielestäsi on? 8. No, ilmeisesti diagnoosi on syndroma dolorosa patellofemoralis, eli tuttavallisemmin polvilumpion kipuoireyhtymä. Huomenna varaat ajan fysioterapeutille, voit ensi kuussa päästä. Sinne joudut kyllä menemään ihan itse, heillä ei ole vielä etävastaanottoa. Odotellessa käytä polven päällä jääpussia. Nyt sitten se jännittävä osuus, sairasloma. Painat taas numeroita ja risuaitaa, kuinka pitkän loman haluaisit. Noin pitkää en voi kyllä kirjoittaa. Hallitus on päättänyt tervehdyttää Suomen kansan ja laskea keskimääräisen sairausloman maksimissaan 6 päivään vuodessa palkansaajille. Joten saat vain tämän viikonlopun sairauslomaa. Tietenkin jos tuo on kihti, paina pari suaitaa ja 556 ja ai se katkes soita etäpulssi.